know how you like that. Yeah. Letting it go, breaking the rules. I don't need you, I got my own back. The sound, how you like that? Yeah, playing it cool, breaking the rules. I don't need you, I got my own back. I ain't afraid, baby, I'm brave. I don't behave, I'm better than that. I'm coming for everything you said I couldn't have, I got my own back. Morjens, sama kuvio kuin eilenkin, eli tässä on Rasmus Sylle, Roope Riski, kysymyksiä herroille. Odottakaa sen aikaa, että ennen kuin kysytte, niin saatte mikrofonin. Paukkuarajuuri tulee sitten, kun tämä ensimmäinen osuus on hoidettu. Elikkä lähdetäänkö liikkeelle, onko vapaaehtoisia kysyjiä? Kumman sieltä? Joo, Timo Innanen, MTV Urheilu. Radelta kysyisin, että siirryit Ruotsin kentille, niin sulla oli tietysti se sopimuksessa mahdollista, siinä oli nimellinen korvaus tuli, mutta kuinka tärkeä ratkaisu se oli, jos ajatellaan nimenomaan näitä EM-kisoja, että halusit vielä pykälää kovempaa liigaa ja ympäristöä, niin kuinka iso roolia näytteli nuo EM-kisat? Joo, kiitos kysymyksestä. Mä oon ollut pitkään mukana maajoukkue
kuvioissa ja peleissä ja saanut paljon vastuuta myös silloin, kun mä oon pelannut kotimaisessa liigassa ja HJK:ssa. Ja, totta kai se on mitä ehkä kovatasoisempia peleissä pelaat niin seurajoukkuetasolla ja viikolla, niin se edes auttaa maajoukkuetta, kun mennään sitten ihan taas askel kovemmalle ja kovempiin peleihin ja kovempaan tempoon ja siihen ihan niin kuin kovimpaan kansainväliseen tasoon. Totta kai se auttaa, mutta en sanoisi, että se niin kuin missään nimessä oli niin kuin selkeästi vaan jotenkin maajoukkuetta ajatellen siirto. Et se oli kokonaisuus, joka houkutteli, ja sitten mä oon varmaan muissakin haastatteluissa sanonut, että mun niin kuin kentän ulkopuolinen tilanne myös se johti aika paljon siihen, että halusi Tukholmaa pelaa. Juha Hironen, Suomi Futis. Radelle kanssa, mikä sulla oli aika vahvat teippaukset tai sidonnat tuossa reidessä, mikä sen reiden tila tällä hetkellä on? Se on ihan hyvä, päivä päivältä parempi. Mulla on ollut, niin kuin, me pelattiin, tai sitten nyt on kohta 2 viikkoa sitten, pelattiin keskiviikkoon Östersundin vastaan Djurgårdenin kanssa, ja siinä pelissä niin sain vähän ongelmia reiteen, ja sen jälkeen on ollut paljon pelejä ja paljon kuormitusta tässä koko ajan. Ei oikein ole ehtinyt ehkä reisi lepää sen verran, mitä se olisi tarvinnut, että saisi sen niinku siihen niinku optimaaliseen tilaan. Mutta nyt tässä on pari päivää ehkä semmoinen, että on niinku ollut mahdollisuus vähän niinku keventää sitä harjoittelua, niin ollaan se pyritty tekemään. Mutta ihan hyvä fyysinen tila tällä hetkellä. No, Tapio Keskikkala STT:n Radelle kanssa. Ihan, että miten Ruotsissa, niin onko siellä kaikki vasta odotuksia seuran puolesta pelillisesti? Yleisöhän siellä käynyt peleihin päässä, miten muuten? Joo, ollut. Seurasta tiesin jonkin verran ennen kuin siirryin sinne, mutta on kyllä vastannut odotuksia kaikki puolet. Upea seura kyseessä ja päässyt hyvin sisään joukkueeseen ja liigan vauhtiin. Ja meillä on ollut mun mielestä hyvä aloitus kanssa Djurgårdenin niin kanssa. Nyt Malmö meni ohi, niillä oli rästi, mutta sitä ne pelasi yhden kierroksen enemmän kuin muut johtaa sarjaa, mutta me ollaan hyvin siinä mukana kannoilla, että ollaan suhteellisen tyytyväisiä aloitukseen. No, sulla on. Joo, Roopelta olisin tosiaan kysynyt, että palasit nyt maajoukkueeseen. Ehkä vähän yllättäen, toki olet koko ajan itsekin sanonut, että se on selkeä tavoite, että tulit klubiin voittaa ja pääsee vielä takaisin Huuhkajiin. Niin kerro vähän, nyt olet tietysti vasta vähän aikaa ollut, mutta tietysti yrität tarrata tuohon kisapaikkaan kiinni ja kerro vähän, millaista on muuten ollut tuossa Huuhkajissa, mistä aina kehutaan, että on hyvä joukkuehenki ja muutenkin toi toimintakulttuuri on hyvällä tasolla. Joo, on kyllä vastannut odotuksiin, että on otettu hyvin vastaan ja totta kai paljon tuttuja vielä tässä joukkueessa, joidenkin viime vuoden joukkuekaveri. Ja hyvin otettu vastaan ja kiva on ollut tulla tähän ja päästä mukaan tähän juttuun, että asti ihan niin kuin fanina katsonut tätä matkaa ja nyt pääsee sitten tänne joukkojen sisälle näkemään, mitä tämä päivittäinen toiminta on, niin on ollut kyllä hienoa. Itselle ei varsinaisesti niin yllätyksenä tullut, että saa jo jonkin aikaa sitten tietää, että mahdollisuuksia on päästä mukaan. Ja sitten kun muutama jätkä joutui jättämään tämän leirin välistä, niin sitten aukesi mulle mahdollisuus. Ja täällä ollaan nyt, annetaan kaikki tämän viikolle ja katsotaan, joskus se riittää. Sitten totta kai kisat on kaikkia meidän unelma. Meidän päivä kerrallaan ja katsotaan mihin riittää. Radelle, sulla on seurassa joukkuekaveri Tommi Vaiho, jolla on suomalaiset juuret.
Oletteko puhunut EM-kisoista ja onko hän tai seuraako hän miten niin kuin huuhkajien otteita? Joo, Tommilla on suomalaiset vanhemmat ja Tommi itse asiassa teki yhteen kanavaa, haastatteli mua EM-kisoista just pari päivää sitten, kun liityin tänne. Tommi on niin kuin kentällä ja myös teidänkin työssä hyvä nähtävästi. Mutta ollaan juteltu kisoista ja maajoukkueesta ja Suomeahan me keskenään puhutaan, vaikka ruotsiakin voitaisiin puhua. Ja puhuttuu suomalaisuudesta ylipäätänsä. Mut hänellä on niinku sykkii kans sydän Suomelle Ruotsin lisäksi. Että ollaan keskusteltu asiasta ja fiilistelty yhdessä. Saitko vastauksen aika? Epämääräinen. Täältä ainakin tuli vastaus. Hyvä, onko se Herolle vielä kysymyksiä? Ole hyvä. Jes, Taru Nyholm Palloliitosta, että Roope Riskiltä olisin kysynyt, että sä teit maajoukkueen debyytis juuri Ruotsia vastaan tammikuussa 2015 ja maalin silloin, niin millaisia muistoja siitä matsista? Hyvin muistoja. Tietysti voitettiin se peli ja pääsi tekemään maalikin siihen. Niin se oli kyllä hienoa, että silloin oli, taisi olla joku talvimaajoukkojen leiri Abu Dhabissa. Joo. Hyvin muistoja tietysti. Toivottavasti päästään samaan tällä kertaa Ruotsia vastaan. Totta kai nyt on vähän eri tilanne kyseessä kuin silloin, mutta hyvin muistoja. Jes, eli Schüllerille, että kesän aikana sulla on mahdollisuus nousta nyt 50 AMA-otteluun, että muutama matsin päässä siitä, niin mitä ajatuksia se herättää juuri tässä EM-kisojen kynnyksellä? Joo, totta kai sen haluaisi nyt kesällä täyttää sen lukeman. Se herättää, semmoinen luku herättää kunnioitusta ja itsessäni niinku uskomattoman ylpeyden, että ollaan aika lähellä. Niin monta peliä jo, että jossain vaiheessa ei ehkä olisi uskonut, että tässä vuosien mittaan tulee ehkä niin paljon AMA-otteluja, mutta pitkään toikin luku symboloi sitä, että aika pitkä mä ollut jo tässä mukana. Mutta toivottavasti se täyttyy tässä niin seuraavia viikkoja kesäkuun aikana sitä tavoitetta kohti myöskin. Hyvä, kiitoksia. Niin vaihdetaan Jaman miehiä tänne valteelle. Kiitos. Kiitos. Paulus, pitää kysyä sulta, kun sulla on vähän tuommoinen epäluterilainen tyyli aina maammelaulusta lähtien, on aina suu messingillä ja kentällä myös, niin miten sä varakapteenina ja kapteeniston jäsenenä, niin miten te pyritte tässä valmistautumisessa saamaan joukkueeseen semmoisen latingin, että sinne kentälle mennään nimenomaan ei ylisuorittaa ja ei tavallaan puristaa, vaan että semmoinen rento ilmapiiri pysyy sit siellä matseissa myös, että tehän pääsette tietysti hyvistä asetelmista vähän niin kuin alta vastaajana kuitenkin kovia maita vastaan haastaa. Tosi, tosi hyvä kysymys, sitä on itsekin miettinyt, että kyllä varmasti iso paikka meille kaikille ja varmasti paljon tunteita, mitä pitää kontrolloida, että varmasti hymyilyttä, onko se sitten pelkoa vai riemua, niin sen näkee sitten, mutta et ei, kyllä me niin kauan on tätä odottu ja niin pitkä tie
käyty ja taisteltu, että päästään sinne mukaan, että meillä on tosi paljon voitettavaa, että varmasti ainut asia, mikä jäisi harmittamaan, olisi se, että ei lähdetä näyttämään parastamme. Mä uskon tähän joukkueeseen meidän mahdollisuuksiin ja olen itsekin just koittanut miettiä sitä, että niin ainutlaatuinen mahdollisuus, että pitää just nimenomaan vaan koittaa ottaa rennosti ja näyttää joukkueena parastaan, mutta se on tietenkin helpommin sanottu kuin tehty, mutta että siihen pyritään. Sä olit, Paulus, pari peliä tuossa Pafosissa sivussa kokoonpanosta, niin mikä siinä oli taustalla? Meillä oli pitkä kausi jouduttiin ikävä kyllä siihen alempaan kasiin ja meille tuli sitä kautta sitten vielä enemmän otteluita, että oli ollut pitkä kausi ja paljon pelejä, niin sitten sain lepuuttaa, että on ollut pientä ylirasitusta vaan lonkissa, että ei ollut mitään vakavaa, mutta että siinä vaiheessa, kun saatiin varmistettu sarjapaikka, niin ei ollut enää paljon mitään pelattavaa, niin sitten sain mahdollisuuden vähän kuntouttaa kroppaa, mutta ei ollut mistään vakavasti kyse. Ja Paulus, jos mietitään sun omaa urakehitystä, niin tavallaan voi nyt sanoa, että niin kuin pitkä matka kuljettu, kävit välillä IFK Mariehaminassa ja sieltä sitten Puolan kautta eteenpäin ynnä muuta, niin kerro vielä sitä vähän, että kuinka paljon osaa senkin takia nauttia, että sulla on ollut siinä muutamia mutkia, mutta kaikki on mennyt sitten lopulta niin kuin nousujohteisesti siihen, että nyt oot isossa roolissa sitten maajoukkueessa. Totta kai varmasti se, mitä ikä alkaa tulee ja ymmärtää sen, että tätäkään ei saa tehdä loputtomiin, niin äärimmäisen kiitollinen kaikesta, mitä on päässyt kokemaan. Ja kyllä niin kuin, mitä enemmän tulee ikään, niin sitä enemmän myöskin ehkä ymmärtää ja tajuu, että pitää nauttia joka pelistä. Ja kyllä kisat siirtyi vuodella ja kaikkea, on ollut aika paljon odotusta ja kaikkea, että kyllä se niin kuin, äärimmäisen kiitollinen vaan siitä, että saa olla mukana ja on se aika huikea kesä edessä, että kiitollinen vaan. No joo, tosiaan sanoit juuri, että huikea kesä edessä, mutta muutama sanana myös Ruotsista, että mitäs ajatuksia Ruotsi herättää vastusta? Ruotsi on ihan hyvä. Kiitos. Tosi hyvä haaste meille. Varmasti avausottelu on myös Tanskaa vastaan ja varmasti semmoinen skandinaavinen hyvin organisoitu peli on yhdistää Ruotsia. Et totta kai Ruotsi on maailmanluokan joukkue ja vuosi toisen jälkeen osoittanut olevansa tosi kovia. Et se on meille hyvä mittari ja hyvää valmistautumista kisoja kohti. Ja me ollaan jo Ruotsin klippejä katsottu, että kyllä siellä on paljon laatupelaajia, mutta he pelaa myös äärimmäisen hyvin joukkueena, että siitä tulee meille tosi hyvä haaste. Oi, ilman muuta. Harmittaa tietenkin, että jos Laattan ei mukaan pääse kisoihinkin, että tosi iso profiili ja varmasti kaikki olisi toivonut, että hän on mukana. Ymmärtääkseni sulla on sopimus katkolla Pafosin kanssa tällä hetkellä, niin miltä sen suhteen nyt just tällä hetkellä näyttää? Tällä hetkellä on semmoinen tilanne, että fokus on täysin täällä ja ei ole vielä tulevaisuudesta varmuutta, että toivottavasti löytyy joku paikka, missä pelataan ensi vuonna kanssa. Sä oot Valakari Onnia vähän kouluttanut sua ulkomaan tavoille ja Kyproksen elämänmenoon ynnä muuhun, niin miten muuten sä näet ton tilanteen? Tuossa on tietysti kilpailua pelipaikosta aika paljonkin, niin miten sä näet tämän nuoret miehet, jotka on tullut
Markus Forssit ja Onnit ja muut siihen, niin kuinka hyvä se on, että siinä on sitä tullut semmoista aitoa entistä enemmän kilpailutilannetta joukkueen kesken, ja miten uskot, että se tulee kisoissa näkyy? No siis tosi hyvä, äärimmäisen ylpeä. Onnin toiminta on saanut seuraa vielä lähempää, ja raudalluja ammattilainen ja mieletön asenne, että sehän on ihan huikea, että uusia nimiä tulee mukaan ja tekee huikeita suorituksia, että siihen vaan niin kuin meidän ryhmä vahvistuu entisestään ja saadaan vaihtoehtoja, saadaan kilpailua ja se tietenkin, se on tervettä, se on tosi tervettä ja tosi ylpeänä on kyllä katsonut, miten hienosti nuoret ja ensikertalaiset on tullut mukaan tähän ryhmään ja se antaa tietenkin myöskin tosi paljon uskoa tulevaa ja jatkumoa tähän tekemiseen, että kyllä se niin kuin kisoissakin se on iso rupeama ja paljon pelejä ja toivottavasti huomattavasti enemmän kuin 3, että se on tosiaan niin kuin tärkeä, että niin kuin me ollaan osoitettu, että meillä riittää leveyttä ja se meidän joukkueen taso ei ole kärsinyt siitä, vaikka on ollut vaihtuvuutta ja se on tietenkin suuri vahvuus. Teitä on monta pelaajaa tai useampi pelaaja maajoukkueessa, joilla on Brøndby-taustaa ja Brøndby varmisti mestaruuden tuossa eilen. Niin katoitteko peliä ja oletteko ollut yhteydessä sinne päin tai laittanut jotain viestiä? Joo, ihan uskomattoman hieno juttu. Hieno juttu, että tosi aika pitkä odotus päättyi ja oli hieno seurata netin välityksellä sitä tunnelmaa ja kuinka paljon se merkitsee ihmiselle Brøndbyssä, että paljon suuret onnittelut koko Brøndby-organisaatiolle, että me ikävä kyllä oltiin treeneissä samaan aikaan, että seurattiin kuitenkin tuloksia koko ajan ja tosi kova juttu, että kyllä niin kuin tosi, siellä on vielä paljon omia joukkuekavereita siitä, kun itse olin siellä ja tosi oltiin silloin tosi lähellä ja menetettiin kaikki viime hetkellä, että kyllä niin kuin tosi onnellinen heidän puolestaan ja ansaitsi ton mestaruuden, että, mutta et ikävä kyllä ei päästy niin kuin peliin, en päässyt katsomaan. Onko vielä? Vielä varmaan haastavampi kysymys. Tietysti nyt on tulossa sulle varmasti uran isoin kohokohta, mutta osaatko tässä vaiheessa vielä sanoa mitään, että aiotko jatkaa maajoukkueessa vielä EM-kisojen jälkeenkin? Siis pakko myöntää, että en ole edes tuolta kantilta miettinyt, että varmasti on haluja jatkaa, jos vaan valitaan joukkueeseen. Että kyllä niin kuin mä itse koen, että vielä tällä hetkellä pelaan oman urani parasta jalkapalloa ja olen pelannut viime vuodet, ei ole tullut missään nimessä. Että kyllä täällä on niin kiva pelata, että en missään nimessä vielä koe, että olisin valmis siitä luopumaan. Mutta se tietenkin vaatii sen, että oma taso pysyy ja valitaan, mutta että en ole missään nimessä suunnitellut lopettavan. Joo, Taru Nyholm Palloliitosta, niin sun veljesi Niila teki Huuhkajien innoittamana tämän sukupolven unelma-biisin, niin onko Huuhkajien soittolistalla kopissa ja että minkälainen merkitys musiikilla on Huuhkajille tunnelman nostattajana? On totta kai ihan ensimmäiseksi, niin se oli tosi kova juttu mulle henkilökohtaisesti, että Niila teki meille biisin ja sitten tuli niin huikea ja on ollut kiva huomata, että joukkuekaveritkin on tykännyt ja Suomen kansa ottanut sen niin hienosti vastaan, että on äärimmäisen ylpeä veljestä. Ja kyllä musiikki on meille, kyllä biisi on päässyt listalle ja tosi paljon kuunnellaan muutenkin suomalaista musiikkia ja se on jotenkin ollut, kun monet pelaajat pelaa maailmalla ja sitten päästään kokoontumaan Huuhkajien kanssa, niin se jotenkin suomalainen musiikki on kuulunut vahvasti, että kopissa ja bussissa ja pelimatkoilla niin kuunnellaan paljon suomalaista musiikkia ja kyllä se niin kuin
se on iso osa. Se on iso osa sitä just sitä fiiliksen nostutusta ja ennen pelejä. Ja kyllä niin kuin, olisi vaikea lähteä peleihin, jos kopissa olisi hiljasta. Että kyllä se niin kuin, hyvät biisit pauhaa aina. Täytyy vielä kysyä. Onni Valakari oli sanonut eräs podcastissa, että hän on sinua parempi tingispelaaja, niin pitääkö tämä paikkaa? Se on hienoa, että noilla meidän nuorilla on niin hyvä itseluottamus, mutta aika tasavertaisia ollaan, mutta en ole varma, meillä on tosiaan Pafoksessa, meillä on pingispöytä, mutta sanotaan näin, että 50-50, mutta että jos, se on kiva, jos hänellä on semmoinen fiilis, mutta että ei pysty ihan täysin allekirjoittamaan. Hyvä, kiitoksia tämän päivän osalta. Huomenna taas jatketaan sitten. Tervetuloa jälleen. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Kiitos. Hauskaa päivää.